mennään keskiviikko jokaiselle. Se olisi tosi se keskiviikko ja nyt on kenttäjäopettajalla ja yllätys, että 5 kiloa on laitanut sen vuoden aikana. Että vois tässä retkaa laittaa, mistä imenät kaikki poikkeaa. Karkit ja sipsit ja... Ja. Ränttäällä tälle hiljalle ja Suomen kevät on kummallinen. Että näin ikään. Joo, tuli. Posta haittu tuo akkuprakonen ja kuviosaha. Firmalle ja tälleen. Joo, mutta minä toivotan kaikille oikein mukavaa keskiviikon illan jatkoa ja palataan taas videoita tehdä. Moikka!